ururka Soomaaliyeed ee Soomaaliliita qaybtiisa dhalinyarada ayaa kulan ku yeeshay xarunta weyn ee jaaliyada Soomaaliyeed ku leedahay bariga magaalada Helsinki. Kulanka oo ahaa mid dhalinyaradu ay su'aalo ku weydiinayeen dad aqoon-yahano ah ee ka soo shaqeeyay gudaha dalka Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxa furay xoghayaha guud ee jaaliyada Soomaaliyeed ee Soomaaliliita Cabdirasaaq Xaaji, asagoo ugu horreyn si weyn ugu mahadceliyay dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee dadka. Kulanka oo ahaa mid dhalinyaradu ay su'aalo ku weydiinayeen dad aqoon-yahano ah oo ka soo shaqeeyay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ugu horreyn furay xogayaha guud ee jaaliyada Soomaaliyeed ee Soomaaliliita Cabdirasaaq Xaaji, oo asagoo ugu horreynba si weyn ugu mahadceliyay dhalinyarada iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay kulanka. Cabdirasaaq ayaa ka dhawaajiyay sida ay muhiim u tahay in dhalinyaradu fursad la siiyo lana dhageysto fikradahooda iyo waliba in laga faa'iideysto waxbarashada ay ka barteen dalalka ay joogaan. Intaas kadib ayaa waxa warbixino kala duwan laga dhageystay dhowr qof oo ayagu ka soo shaqeeyay dalka Soomaaliya, kuwaas oo warbixin ka dhiibay xaaladda hadda dalku marayo iyo wixii ay arkeen intii ay ka shaqeynayeen gudaha dalka Soomaaliya. Dhalinyarada oo ayagu aad mooday inay yihiin kuwa aad ugu hamuun qaba inay dalkooda wax ka qabtaan, isla markaasna ay geeyaan aqoonta ay ka barteen dalalkaas ay joogaan ugana faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa ahaa kuwa aad uga doodayay qaabka ugu dhow ee loo geli karo ama wax looga qaban karo dalkeena Soomaaliya. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa bismillaah. horta mowduuca maanta guud ahaan uu quseeyo oo laabashada Soomaaliya ama dalka Soomaaliya shaqooyin noocay baa laga qaban karaa qofkaas oo wadankan degan oo baasaboorka finish ka leh waxbarasho finish lehna in uu laabto Soomaaliya uu ka soo shaqeeyo. iyadu iyo Maxamed Axmed Guuleed wuxuu joogay haddaan si sax ah xasuusto muddo sanad dheer buu Hargeysa joogay uu ka shaqeynayay. Faadimo Bilxanam Garowe bay joogtay muddo 6 bilood ah. sidoo kale Qadar Gelle oo asaguna mowduuc ka soo diyaariyay laabashada Soomaaliya iyo ka shaqeynta dalka Soomaaliya. saddexdaaba siellä synnytyssalin puolella, että me osastolla hoidettiin sekä synnytykset ja sitten oli naisten taudit ja oli vähän kaikenlaista. Ja sitten meillä oli myös poliklinikka, missä mä sitten joka toinen päivä yhdessä gynekologin kanssa niin toimittiin siellä hänen assistenttina tai silleen. Ja sitten aina silloin tällöin sattui tällaisia kolareita tai muita suurimpia onnettomuuksia, niin silloin meillä ei ole tarpeeksi henkilökuntaa leikkaussalissa, niin sitten mä harjoinnuin sen 6 kuukauden aikana myös eräänlaiseksi anestesiahoitajaksi. En ole aikaisemmin nukuttanut ketään, mutta nykyään osaan nukuttaa, mutta se oli ihan käytännön pakko ja näin, mutta työ oli mielenkiintoista, antoisaa, välillä oli rankkaa. Oli paljon yhteen törmäyksiä, mutta niistä kuitenkin aina päästiin yli. Ja ehkä niin kuin oudointa oli se, että alusta musta tuntui, että mä en oikein kuulunut sinne. Sitten mä mietin, että no, mä lähdin Suomesta, mihin mä en kuulunut. Niin sitten hetken tai ainakin välillä tuntui, että mikä on se meidän diaspora somaleiden paikka, että me enää kuuluta sinne lähtömaahan, no Somaliaan, koska me ollaan sieltä oltu niin kauan poissa, ja sitten Suomi, niin se ei kuitenkaan ole ihan lopulta meidän kotimaa, niin tuli vähän semmoinen outo fiilis, että mä oon vähän irrallinen, enkä oikein silleen tiennyt mihin mä kuulun, mutta kyllä mä tiedän mihin mä kuulun, Somaliaan, mutta kyllä ne ihmiset niin kuin, silleen, ne tiedostaa ja sen, niin kuin, ne näkee sen kaukaa, että sä oot niin kuin, erilainen ja näin, niin vaikka ne on ystävällisiä suurimmaksi osaksi, niin kyllä ihmiset silleen muistuttaa, että sä et ole ihan niin kuin osa meitä ja näin. Tuliko toi sitten sulle niin kuin suurimmana shokkina siellä? Joo. Kuitenkaan... Joo, mä oletin, että mä niinku kuitenkin mä näytän samanlaiselta ja mä pukeudun samalla tavalla näin, niin että mulla ei olisi mitään semmoista niinku, että mä en olisi erilainen, mutta silti mä olin erilainen. 3 kertaa kokoonnuttu, tai no 2 kertaa näiden kanssa ja kerran niin Fatan kanssa ja niin kuin, mietitty niitä asioita, miten me voitaisiin täällä keskustella. Ja me
vähän nelisteen päästiin kehittelemään sitä ideaa, mistä me oltiin silloin puhuttu. Mutta sitten niin kuin mä sanoin, Jawahir Ramla ei ollut mitään maailman parhaimpia viestinviejä tällä hetkellä. Tilannehan on muuttunut paljon viime aikoina ja siellä on tapahtunut niin paljon asioita ihan lyhyessä ajassa, että vaikka mä, joka on viime aikoina ruvennut seuraamaan, niin on ollut liian paljon seurattavaa. Mä en ole itse koskaan seurannut Somalia, mikä on viime aikoina tapahtunut siellä. Ja mä luin tuossa pari päivästä tutkimuksen, että moni on palannut takaisin kotiin. Ja on arvioitu, että noin 1000 nuorta somalitausasta palaa joka kuukausi Somaliaan. Ja nyt siellä on rauha. Mogadishussa ei ole sodittu vuoteen. Ja nyt on niin kuin se hetki, milloin kannattaisi, jos ei ole käynyt Somaliassa, niin nyt on yksi oiva hetki käydä katsomassa. Mä en tiedä, miten te näette niin tämän tilanteen, mutta mä oon keskustellut aika monen ihmisen kanssa ja moni on aika liikuttunut, moni on itkenyt tästä hyvästä uutisesta. Ja moni on sanonut, että he eivät ikinä ole näin ylpeä omasta maasta ja siitä, että he voivat sanoa, että heillä on oma maa. Siellä on käynyt aika paljon vierailijoita Mogadishussa. Siellä on käynyt Turkin pääministeri, vai sisäministeri ja muista. On käynyt myös Turkin presidentti. Siellä kävi 2 päivää sitten Belgian, Saksan ja Suomen suurlähettiläät. Puntlandissa oli samaan aikaan Englannin suurlähettiläs. Siellä on tosi paljon tapahtunut. liita ayaa ah ururka kaliya ee ku dhiirigelinaya dhalinyaradiisa inay dalka dib ugu laabtaan isla markaasna ay geeyaan wixii aqoon iyo tala ee ay ka barteen ama ay ka faa'iideen intii ay joogeen wadamada qaarada Yurub. Cawilaadan SSTV Villa.